No niin, terve pitkästä aikaa. Ollut muuttohässäköitä ja kaikkea tossa, niin ei oo kerinyt kuvaa eikä tehdä mitään. Niin. Nyt on tullut huomasin, että 200 kuvaajaa napsahti seuraajaa napsahti eilen 200 ja tänään katsoin oli 201. Kiitos niistä kaikille ja lisää saa. Pitäisikö tää vähän laskea? Ei muuta kuin lisää vaan tilaajia, niin sitten joskus kun on 1000 aina, mikä ei varmaan ikinä onnistu, niin mä teen voilapakakun sitten. Kun noita ruokavideoita aika paljon ollut, niin tää miettiä mitä sitten tehdään. Ja nytkään keksitty muuta 200 kunnes, kun keitetään pannukahvit. Ja ketkä nyt on katsonut tätä videoa, niin varmaan tietää. Tämä on ensimmäinen kerta. Eli voi olla, että ei onnistu, mutta pitääkö sitä vielä vähän? Onko täällä vähän liian korkealla kuitenkin? Lasketaan tässä samalla. Käsi ihan hyvä. Antaa sen siinä nyt kiehua ja joo, oma liitalo muutettiin, niin täällä oli tämmönen hauskuus, niin kokeillaan tämmöstäkin vähän tehdä tämmöiselle kahvia, niin samalla lämpiä keittiökin itse asiassa hyvin. En mä tiedä, kauan tuossa nyt sitten kiehuu ja On sinne jonkun aikaa mennä, kun se nyt kiehuu. Kansi ei mennä. pitääkö sinne puita laittaa minkä näköisen? En usko. Vielä katso. Ei siellä. Joo, katsotaan kesällä tulleeko minkälaista. Tosiaan nämä ruokavideot on niitä enemmän katsottu, niin katsotaan jos kaikkea erilaisuutta ja kaikkea mitään, mutta nämä on ihan perusruokia, mutta katsotaan mitä kehitellään tässä. Uutta juttua omakotitalossa kun on, niin pitääkö tätä vielä laskea? Jotenkin tää tuntuu, että tää meni liian korkealle. Ei sit noin korkealla tarvitsisi. No niin, ei se tänne niin paljon hehkuta. Käännetään vähän noista. Noin. Joo, katsotaan mitä tässä kaikkea tulee ja tosiaan vaan niitä lisää tilaajia vaan niin näkee näitä töhötyksiä sitten. Töhötyksiä sitten mitä. Onko se on minkälaista eloa? On siellä pientä kuplimista, mutta vielä kestää. Ja et sä oikein mitään ruokia ihmeellisiä tässä nyt on tehty, eikä varmaan tehdäkään, että kesälle ne menee ne. Nyt ei oo kun lumen luonnista voisi tehdä video, mutta sitä nyt tekee kaikki muutkin, niin ei ehkä. Ei kai. Se on sitä perushuttua täällä. Tänäänkin joutuu tuossa lumitöihin. Eilen jo käytiin jo vähän tekemässä. Nyt sitä on tulossa hyvin, että joo, voihan se olla, että joudutaan ihan normikahvit keittää vielä tämän jälkeen. Sitä tiedä. No en. Eilen piti testata tää jutska, mutta ei myös sitten keritty siinä. Kerittykään eilen tekemään. Niin. Kuuma tässä ainakin tulee, että se vielä. Mä ois mietin ihan samat mitä tässä nyt. Pitäisikö paussille vähäksi aikaa ja tai mitäpä tätä kattoo tätä kuvaa, jos ei höpöstystäkään on, niin. Onhan sä tuiskua. Niin just katoin kanssa, että oikein tuulen mukana tulee talon. Ei viitti irrottaa tosta. Ois kuvannut vähän tota. Joo, ei siinä. Katsotaan. Milloinka päästään kahvit juomaan, että kauan se kestää. Ei se vielä kannata laittaa sinne maahan. Joo.
Nyt sinä varmaan mahtuisi. Ainakin kuulosti silleen, että puut liikahti. Tuon verran sääntyy, pitäisikö se? Voihan se joku vähän... Niin mä siirsin tosta eestä pois. Olisi semmonen vähän pienemmin oloinen. Pistetään vähän potkua lisää sinne. Ujuutua niitä. Mä jääväkään heti. Kyllä se siitä. No niin, katsotaas mitä. Ihan kun se ääntä päästäs. Kiehuuks? Joo, sehän kiehuu hyvin. Nyt kiehuu ja nyt alkaa sitten se jänni. Nostetaanko se tänne vähän No siellä vähän. Näitä vaan huonotaan. Otetaan tosta vähän tolleen lähi. Laitetaan 3 kuppia keitetään, niin pistetään ne kupilliset ja 1 niin sanotusti pannulle. Noin. Vähän sekoitetaan sitä. Ja näitähän keitto ohjataan sitten niin monta kuin keittäjiäkin, että monta erilaista on katsottu tuolta netistä ja tällä nyt testataan. Nyt odotetaan, että se kuohahtaa ja Ääntä rupesi nyt. joo, ääntä se pitää, mutta sen pitää vähän kuohahtaa sieltä. Keittää ei enää saa, mutta kuohauttaa. Oho, röytäsykit tuli. Nyt se kuohahtaa tuolta tolla lailla. Näin. Ja nyt otetaan se pois. Tehdään pieni tämmönen sekoitus, ainakin ihan hyvän näköiseltä. Ai niin, tosta napataan. Huppu pois päältä ja Kahtotaan minkälaista tulee. Mietittiin tuossa se sekoitettiinkin se olisi oikeassa paikassa, mutta kai se on niin väliä. Siitä toinen ja pystykää sitä maistaa ihan. en tiedä, voi olla aika pirun kuumaa. On se aika kuuma. Semmosta siinä tuli. Laskiaispullo otettiin vähän etukäteen nyt tossa, jos ei muista milloin se oli ensi kuussa. Jos ei muista, niin otettiin vähän nyt jo. Mut semmoista sitä tuli. Voimme tästä yrittää maistaa. Ihan tälleen. On muuten. Ihan hyvä. On muuten hyvä. Ei siinä. Me ruvetaan kahvia juomaan ja. Niin kuin äsken sanoin, kiitos katselusta ja palaillaan. Morjens.